Moi! Mun nimi on Hanna ja mä tuun Kuopiosta. Mä kutsun teet osallistumaan projektiin nimeltä Across the Minds, jonka tarkoituksena on tutustua maailman joka ikiseen kolkkaan videoiden kautta. Tämän projektin tarkoituksena on huomata se, että maailma ei koostu pelkästään isoista kaupungeista ja niiden monumenteista. Miten osallistua? Se on helppoa. On 5 vaihetta, jossa sä esittelet itses ja sun kotikaupunkis sen koosta riippumatta. Videoiden 5 vaihetta. 1. Esittele itses kertomalla kuka sä oot ja mistä sä tuut. Kuvaa videos joko kotona, puistossa tai jossain paikassa, missä sä vaan tykkäät. 2. Esittele kaupunkis omien silmies kautta. Kerro meille, mitä me voidaan siellä tehdä, mitkä on näkemisen arvoisia paikkoja. Ja kaikki on mahdollista, vaan taivas on rajana. 3. Päästä itses valloilleen. Vie meidät urheillen Keniaa, musiikkimatkalle Meksikkoon tai jopa kävellen Kambodžaan. Ihan mitä sä vaan keksit. 4. Jos sun kaupungissa on jotain erikoisuuksia, esim. Ruokaa, musiikkia, esittele se meille. Tällä tavoin me tiedetään se seuraavan kerran, kun me tullaan sinne käymään. 5. Viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, oo oma itses. Ota sun kamera ja lähde näyttää, että mitä sun kaupungista löytyy. Kaikki videot kootaan ja esitellään projektin nettisivuilla, jonka osoite on acrosstheminds.wordpress tai WordPress suomalaisittain.com. Videoista tehdään myös koostevideo YouTube-kanavalle, joka sitten osoittaa sen maailman monimuotoisuuden, meidän intohimoja, mistä me tykättää, meidän kaikkien erilaisuuden ja ennen kaikkea meidän hymyt. Jaa tää video sun kavereille, sun naapurille, koko maailmalle. Tällä tavoin me saadaan kaikki mahdolliset ihmiset, joita vaan kiinnostaa, osallistumaan tähän projektiin meidän kanssa. Kun me hymyillään, kun meillä on intohimoa ja kun meillä on rakkautta, maailmalla ei ole rajoja.